Arvoisat puheenjohtajat, hyvät median edustajat ja tätä tilaisuutta seuraavat katsojat. Oikein hyvää perjantai-iltapäivää ja tervetuloa tänne Säätytaloon hallitusneuvotteluiden päätöstiedotustilaisuuteen. Kuehtamida ja önskar er varmt välkomna. Hallitusneuvotteluissa on saavutettu neuvottelutulos tulevan hallituksen ohjelmasta ja ministerien paikkajaosta. Meillä on paikan päällä hallitusohjelmaa neuvotteleiden puolueiden puheenjohtajat, hallituksen muodostaja, kokoomuksen puheenjohtaja Petteri Orpo, perussuomalaisten puheenjohtaja Riikka Purra, RKP:n puheenjohtaja Anna-Maja Henriksson ja kristillisten puheenjohtaja Sari Essayah. Ja puheenjohtajat esittelevät teille pian neuvottelutulosta ja tämän jälkeen on median kysymysten aika. Tätä tilaisuutta voi seurata ruotsin kielelle simultaanitulkattuna Yle Areenan palvelussa. Det här informationsmötet går att följa på Yle Areenan med simultan tolkning till svenska. Tilaisuus tulkataan myös suomenkielisellä viittomakielellä ja tulkeina me toimivat tänään Suvi Sipronen ja Outi Uosukainen. Ja nyt päästetään puheenjohtajat ääneen. Puheenjohtaja Orpo, olkaa hyvä. Kiitos. Oikein hyvää iltapäivää kaikille ja tervetuloa tähän tilaisuuteen, arvoisat mediaedustajat ja muut, ja ennen kaikkea suomalaiset, jotka seuraatte tätä siellä viestimien välityksellä. Todellakin. Se on siinä. Valmista tuli. Vahva ja välittävä Suomi. 240 sivua, kovan työn tulos. Täällä Säätytalolla 7 viikkoa neuvoteltiin, sitä ennen käytiin tunnusteluja, mutta löydettiin yhteinen linja. Löytyi luottamus, usko siihen, että 4 täällä olevaa puoluetta pystyy muodostamaan toimintakykyisen hallituksen. Löytyi hyvin yksityiskohtainen ohjelma, joka vastaa niihin haasteisiin, joita Suomi tällä hetkellä kohtaa. Ja kun tässä vaiheessa käytettiin enemmän aikaa, niin uskon siihen, että se on sitten pois siitä, että kuinka paljon hallituksessa työskennellessä pitää käyttää aikaa, kun asioita viedään eteenpäin. Suomi tarvitsee muutoksen, suomalaiset tarvitsee muutoksen. Meidän hyvinvointimme on vaakalaudalla ja siksi hallituksen pitää pystyä nopeasta tahdissakin laittamaan uudistuksia liikkeelle, pitää pystyä muutokseen, tahdinvaihtoon. Ja siksi on hyvä asia, että me ollaan tehty täällä niin huolellinen työ. Edelleenkin sanon sen, mitä alusta lähtien, että täällä olevia puolueita yhdistää suuri määrä asioita. Varmasti se porvarillisen puoluekentän suunta on se, mikä tuo siihen tiettyä samaa tahtisuutta, mutta me nähdään myöskin Suomen haasteet pitkälle samanlaisesti. Yhtä totta on se, että on asioita, jotka jakaa meitä, mutta meillä on tehtävä suomalaisten puolesta laittaa Suomen asioita kuntoon. Niistä meillä on yhteinen linja. Muista me olemme sopineet ja hakeneet yhteisen linjan, jolla voimme yhteisessä hallituksessa olla. Me olemme tämän velkaa äänestäjille, jotka on antanut näille puolueille vahvimman valtakirjan vaaleissa. Ja sillä mandaatilla me täällä ollaan oltu. Eli tämä on kunnianhimoinen 4 puolueen yhteinen näkemys siitä, miten Suomen ja suomalaisten asiat hoidetaan. Meidän tavoitteena on vahva ja välittävä Suomi. Maailma meidän ympärillä on hyvin haastava, sitä on vaikea ennustaa. Venäjä käy edelleen sotaa Ukrainassa. Meillä on korkeat korot, inflaatio. Meillä on velkakriisi, paha valtio, velkaantumistilanne. Meillä on isoja haasteita sosiaali- ja terveyspalveluissa. Meillä on suljettuina hoitopaikkoja. Hoitajia ei löydy. Meillä on mielenterveyden ongelmia Suomessa. Meidän nuoriso voi huonosti. Meillä on siis paljon asioita, jotka vaatii korjaamista. Ja vain sillä, että me laitetaan ne asiat kuntoon, niin Suomi on vahva. Jos Suomi on vahva, niin Suomi pystyy huolehtimaan kansalaistensa perustarpeista ja Suomen turvallisuudesta ja suomalaisten turvallisuudesta. Ja jos Suomi on vahva ja sen talous on kunnossa, niin me voimme välittää. Me välittää ihmistä, huolehtii peruspalveluista ja heikommista. No mitkä on ne keskeiset elementit, joita hallitusohjelmasta löytyy? Me uskomme kaikki työn ja yrittämisen linjaan. Suomalainen hyvinvointi ei kestävästi voi perustua mihinkään muuhun kuin siihen, että Suomessa suomalaiset tekevät töitä
ja että Suomessa yrityksiä Suomessa yritetään. Suomalaiset on ahkeraa työtä tekevää väkeä, mutta meidän täytyy laittaa olosuhteet niin kuntoon, että työtä kannattaa aina ottaa vastaan. Ja jos meillä yhä useampi työikäinen ja työkykyinen käy töissä, niin meidän rahat riittää silloin myöskin tärkeän hyvinvointiyhteiskunnan ylläpitämiseen. Meidän hyvinvointi ei voi perustua velanottoon. Se ei ole kestävää ja se on siksi saatava katkeamaan ja rahoituspohja pitää saada kuntoon ja nimenomaan työn ja yrittämisen linjalla. Sen taustalla toinen asia on osaaminen. Suomi on noussut ja pärjännyt vuosisataisen historiansa ajan osaamisella ja siihen tämä hallitus tulee panostamaan. Se, että tulevaisuutta rakennetaan osaamisen varaan, niin se on oikea kestävä tie. Kolmas iso kysymys on puhtaan energian suurvalta. Tämä on mahdollisuus. Ilmastonmuutos on uhka. Me jatkamme sen torjuntaa määrätietoisesti, mutta tämä on Suomelle mahdollisuus. Kun me muutamme Suomen puhtaan energian suurvallaksi, suomalaisen teollisuuden ja yhteiskunnan pyörimään puhtaalla energialla, viedään maailmalle tuotteita. Tämä tuo meille työtä ja hyvinvointia, ja samalla me pystymme torjumaan ilmastonmuutosta ja pitämään huolta luonnosta ja ympäristöstä. Turvallinen Suomi. Kuvasin tuossa jo niitä haasteita, joita Suomen ympärillä on, mutta meillä on myöskin Suomessa sisäisesti suuria huolia turvallisuudestamme ja siksi olemme yhdessä kiinnittäneet huomiota siihen, miten maan sisäistä turvallisuutta parannetaan, miten siitä huolehditaan. Eli nuo on niitä keskeisiä juttuja, mutta ehkä väliin några ord på svenska. Den här regeringen stärker sysselsättningen, skapar arbetsplatser och satsar på utbildning. Finlands plats är i Norden och i Europa. Finland kommer att vara en aktiv medlem i EU, FN och i NATO. Regeringen försvarar och stärker landets tvåspråkighet. De svenska frågorna är viktiga för den här regeringen. Sitten jos mennään näihin sitten hallitusohjelman keskeisiin reformeihin tarkemmin. Ensimmäinen on tämä julkisen talouden tila ja velkaantumisen taittaminen laskuun. Me ei voida tässä asiassa kerta kaikkiaan pistää enää päätä pensaaseen. Rahaa ei niin sanotusti enää ole. Mutta se raha, mikä meillä on, niin se pitää käyttää fiksusti suomalaisten peruspalveluiden hoitamiseen, turvallisuuteen, koulutukseen ja heikommista huolen pitämiseen. Mutta se, että vuodesta toiseen asiat vaan kuitataan lisää velanotolla, niin se ei ole enää mahdollista. Se ei käy. Siksi me ollaan tehty 6 miljardin sopeuttamisohjelma, ja kyllä se toteutui, se oli kova työ. 4 miljardin säästöt, rakenteellisia toimia, työllisyystoimia, jolla tähän päästiin. Ne on valtiovarainministeriön verifioimia ne keinot, ja tässä tapahtuu suuri muutos. Kyllä, hallitus tekee erilaista politiikkaa kuin edellinen hallitus, ja se näkyy muun muassa siinä määrätietoisuudessa, mitä työllisyyttä edistetään, miten taloutta laitetaan kasvuun, miten suomalainen hyvinvointi turvataan. Me siis toteutetaan 4 miljardin suorat säästöt ja kyllä ei se ole pelkästään helppoa. Me on jouduttu tekemään leikkauksia säästöjä myöskin sinne, mikä tuntuu pahalta. Mutta samaan aikaan me huolehdimme siitä, että huomenna olisi parempi, että ne rahat riittää, ettei tällaisia leikkaustalkoisia taas päädytä ja jouduta tulevaisuudessa. Me panostetaan tutkimukseen, tuotekehitykseen, innovaatioihin lähes 1 miljardi tekoihin seuraavan kauden aikana. Se on valtava summa. Luodaan tulevaa hyvinvointia. Ja me toteutetaan erittäin suuri investointiohjelma, jossa panostetaan teihin ja raiteisiin ympäri Suomea. Työllisyys. Se keinovalikoima, joka on täällä sovittu, niin se on historiallisen suuri. VM on verifioinut lähes 80 000 työpaikan vaikutuksen niille keinoille, jotka on. Sen lisäksi, kun me toteutamme paikallisen sopimisen, niin sille ei ole vielä arvioitu edes työllisyysvaikutuksia. Tämä on suuri muutos, mutta meidän mielestä se on tehtävä. Me haluamme, että ihmisten kannattaa ottaa työtä vastaan. Ja jos he ottaa, niin jälleen kerran siitä syntyy verotuloja. Me joudumme käyttämään vähemmän rahoja tulonsiirtoihin. Työnantajat, yritykset saavat tarvitsemansa työvoimaa, jolla he pärjäävät kilpailussa. Kaikki voittaa. Kaikkihan nämä työpaikat syntyy yrityksiin.
Emme me niitä luo, me laitetaan puitteita kuntoon. Meillä oli yksi reformiryhmä, jonka nimi oli Kasvun kaava. Siellä käytiin kaikki ne asiat läpi, jotka vaikuttavat yrittämiseen, yrittämisen edellytyksiin. Me halutaan purkaa byrokratiaa, nopeuttaa luvitusta, purkaa sääntelyä. Me halutaan lisätä tervettä kilpailua. Me puretaan monopoleja. Me laitetaan yrittämisen edellytyksiä kuntoon. Yrittäjän asiaa, hänen asemansa parannetaan. Nämä väyläinvestoinnit, johon viittasin, niin niistä sen verran, että me käytämme noin 1,5 miljardia raiteisiin. Nämä rahoitetaan valtion omaisuustuloilla ja valtion omaisuuden myyntituloilla, eli myydään valtion omaisuutta toisaalla, sijoitetaan toisaalla. Ja jos me sijoitetaan raiteisiin, jos me sijoitetaan perustienpitoon, väylähankkeisiin, niin me luodaan koko Suomelle kasvuedellytyksiä. Raiteissa noin vajaan 1,5 miljardin panokset raiteissa ja tiehankkeissa menee itäiseen Suomeen, sillä raidehankkeisiin, Karjalan rataa, Savon rataa, reilu 1,5 miljardia päärataan Helsingistä pohjoiseen Ouluun ja aina sinne Kolariin asti tehdään parannuksia yli 1,5 miljardilla. Ja kolmantena se Turun suunta, vajaa 1 miljardi pääomitukseen tunnin junan käynnistämiseen Espoosta Lohjalle ja Turusta Saloon. Se kallis keskiosa jää sitten tulevien hallitusten mietittäväksi. Haettu tasapainosta ratkaisua lisäksi me panostetaan toinen 1,5 miljardia sinne perustienpitoon, korjausvelan purkuun ja tiestön kuntoon laittamiseen kaikkialla. Osaaminen. Me pystyimme siihen, että vaikka me teimme nämä 4 miljardin leikkaukset, OKM, osaaminen, koulutus, sivistys, tulevaisuus on suojattu. Me palautamme, kun me priorisoimme, leikkaamme muualta hieman enemmän, palautamme vielä 200 miljoonaa lisää perusopetuksen vahvistamiseen, oppimisen tukeen, lisätunteihin, siihen, että kouluissa lapset, nuoret saa hyvää opetusta. Opettajalla on edellytykset onnistua työssä. Ja hyvinvointi. Edellinen hallitus toteutti sote-uudistuksen raamin, rungon. Meidän täytyy laittaa se toimimaan. Sen lisäksi meidän täytyy akuutisti vastata hoitojonoihin muun muassa ja hoitajapulaan. Me ryhdymme heti töihin näiden ratkaisemiseksi, jotta ihmiset saavat hoidon. Voi luottaa siihen, että jos vaikka omat vanhemmat tai isovanhemmat ovat avuntarpeessa, niin sitä saa. Se on hyvän yhteiskunnan perusta. Voi luottaa siihen, että apua saa, kun sitä tarvitsee. Turvallisuus. Huolehdimme siitä, että poliisien määrä kasvaa. Me haluamme puuttua jengirikollisuuteen. Me haluamme, että ihmisten arki on turvallinen. Voi olla huoletta kodissa, voi huoletta lähettää lapsen koulumatkalle. Tässä on huolestuttavia piirteitä meidän yhteiskunnan kehityksessä, mutta me haluamme varmistaa sen, että Suomi pysyy yhtenä maailman turvallisimmista maista. Se on meille kaikille ylpeyden aihe ja pidetään siitä huolta. Turvapaikkapolitiikassa, humanitaarisessa, me kiristämme politiikkaa pohjoismaiselle linjalle, mutta samaan aikaan kuitenkin me pidämme ovet auki työperäiselle maahanmuutolle, jota Suomi tarvitsee. Tästä puhuinkin jo tästä puhtaa energiasuurvallasta. Tässäkin tapahtuu tavallaan ajattelutavan muutos. Ei ole ehkä niin suuri mielenkiinnon aihe meille juuri se, että miten yksittäinen ihminen ja kotitalous elää. Me luotamme ihmisiä siihen, että he tekevät itse järkeviä ja kestäviä valintoja. Meidän katseemme on piippujen päissä. Energiatuotannossa ja teollisuudessa. Niiden päästöjen kuriin saattamisessa, puhtaaseen energiatuotantoon siirtymisessä ja siitä, että se teollisuus käy puhtaalla energialla. Siellä on suuret mahdollisuudet ja niin kuin kerroin aikaisemmin, niin myös suuret mahdollisuudet Suomen menestymiselle. Tärkeä meinas unohtua. Me ollaan vahvasti luonnon puolella. Me pidämme huolta siitä, että metsohjelmi, nousuohjelmi ja rahoitusta jatketaan. Me vapautamme virtavesiä. Hallitusohjelmasta löytyy Heinäveden palokin koskien vapauttaminen, joka on massiivinen luontoteko, jos me siinä onnistumme ja me aiomme onnistua. Me suojellaan Itämerta, suojelemme kriteerit täyttäviä vanhoja valtiometsiä ja me suojellaan herkkää Saaristomerta. No vielä seuraava reformipöytä, EU,
ja kansainvälisyys. Me ollaan aktiivisia EU-jäseniä ja me aiomme pitää Suomen puolia Euroopan unionissa. Me haluamme parantaa tässä edellisen hallituksen jäljiltä tahtia siinä, miten ennakkovaikutetaan. Me rakennetaan NATO-Suomea, panostetaan paljon Suomen puolustuksen kehittämiseen. Ja taas yksi erityisen meitä yhdistävä asia on se, että me haluamme auttaa Ukrainaa ja ukrainalaisia, Ukraina-pakolaisia. Siinä on varattu lisämäärärahoja budjetissa. Eli, hyvät ystävät, kuulijat, suomalaiset, vahva ja välittävä Suomi on siis se Suomi, joka pärjää maailman myrskyissä. Se on iskun kestävä. Ja se vahva ja välittävä Suomi on sellainen, jossa ihmisillä on töitä ja toimeentuloa. Yritykset pärjää. Se on sellainen maa, joka huolehtii ympäristöstä ja luonnostaan. Huolehtii nuoristaan ja heidän tulevaisuuden uskosta. Tämä on kaikki tehtävissä. Meillä on isoja haasteita, mutta ei tässä ole mitään ylipääsemätöntä. Pitää vaan uskaltaa ja olla rohkea. Me aiomme olla. Ja me aiomme olla rohkeita siksi, että se on suomalaisille ja Suomelle hyväksi. Koska tekemättä ei voi jättää. Toivo tulevasta rakentuu tekojen kautta. Kiitos. Kiitos puheenjohtaja Orpo. Ja sitten puheenjohtaja Purra, olkaa hyvä. Kiitoksia. Oikein hyvää päivää minunkin puolestani. Ja kiitos Petterille tästä esittelystä. No niin, neljän puolueen puheenjohtajat seisovat täällä ja tässä on aika monta viikkoa vietetty yhdessä kokien asioita ja kipinöitäkin on tosiaan sinkoillut, kuten lehdistä on voinut päätellä, mutta sekin on aivan normaalia. Neljä eri puoluetta hioo yhdessä yhteistä ohjelmaa. Silloin kipinöitä voi sinkoilla, eikä niitä pidä säikähtää. Kaikki nämä neljä puoluetta, niin ne haluavat edistää omia tavoitteitaan sitkeästi. Puolueet ovat vahvoja ja kun me puolustamme tavoitteitamme ja etsimme tapoja niiden toteuttamiseksi, niin olemme etsineet niin kauan, että niitä tapoja löytyy. Ja tässä on kompromissi, jonka kaikki me voimme hyväksyä. Tosiaan melkoinen lähtökohta hallituksen työlle ja näille neuvotteluille on ollut tämä julkisen talouden kehnotilanne, ja se vaikuttaa tähän hallituksen ohjelmaan hyvin voimakkaasti. Me päätimme lähteä tähän urakkaan, koska jonkun on pakko siihen tarttua. Mutta kuten olen useana päivänä tuolla doorstep-kommenteissa ja tiedotustilaisuuksissa kuvannut, niin se on itsessään tietenkin vaikeuttanut tätä työtä. Se, että olemme joutuneet etsimään merkittävästi sopeuttamiskohteita, selkeitä säästöjä, me emme ole voineet paikata keskinäisiä erimielisyyksiämme jakamalla rahaa esimerkiksi, niin on tietenkin vaikeuttanut tätä tilannetta. Mutta sekin kertoo siitä, että tämä nelikko seisoo vahvoilla jaloilla, koska me olemme sitoutuneet tämän julkisen talouden korjaamisen voimakkaaseen aloittamiseen. Ja tämä edellyttää näitä päätöksiä, joita tässä hallitusohjelmassa kuvataan. Se edellyttää priorisointia, tärkeysjärjestyksiä, rakenteellisia uudistuksia ja kyllä myös vaikeita päätöksiä. Suomi on yksi maailman menestyneimmistä maista, mutta meitä selkeästi ainakin jostakin suunnasta katsoen vaivaa pysähtyneisyyden tunnelma ja ehkä hieman jonkinlainen pöyhkeyskin. Ikään kuin meillä olisi varaa siihen, mihin ei oikeasti ole. Samaan aikaan moni aivan perusasia on rapautunut. Jos huipulta putoaa, on yleensä tehnyt jotain väärin. Mitä virheitä ja miten me aiomme näitä korjata? Tarvitsemme kasvua. Mutta pelkästään se ei riitä, eikä se voi perustua pelkkiin toiveisiin, joita politiikassa tietysti usein kepeästikin heitellään. Tämän ohjelman keskeisiin osiin kuuluu Petterin jo mainitsema kasvun kaava. Se sisältää massiivisen paketin toimenpiteitä. Tavoitteenamme on kilpailukykyinen, yrittäjämyönteinen Suomi, joka houkuttelee investointeja. Se, että vuonna 2031 Suomi on maailman mielenkiintoisin maa investoida ja luoda uutta. Hallituksen tavoitteena on kasvuhakuisten, työllistävien ja vientiin tähtäävien yritysten määrän kasvu sekä teollisten työpaikkojen säilyminen ja lisääminen Suomessa. Ja hallitus laatii vaalikauden alussa teollisuuspoliittisen strategian.
Hallitus helpottaa yrittäjyyttä ja vähentää sääntelyä ja byrokratiaa. Hallitus sitoutuu siihen, ettei yritysten hallinnollinen taakka kasva. Näiden tavoitteiden saavuttamissa oleellista on, että työllisyys paranee, työ kannattaa, työ kannustaa, työllä tulee toimeen ja työ on kaiken perusta. Hallitus lisää selvästi työn kannustimia. Jokaisen työkykyisen ja työikäisen velvollisuus on osallistua kykyjensä mukaisesti työmarkkinoille. Sosiaaliturvaa uudistetaan kannustavampaan suuntaan. Keskeisin tavoite on luoda yleistuki, joka kattaa perusosan elämiseen, asumisosan ja harkinnanvaraisen turvan viimesijaiseksi turvaksi. Samaan aikaan työmarkkinoilla yleissitovuus säilyy nykylaajuudessaan. Ansiosidonnaisen työttömyysturvan pituus säilyy myös, mutta sen määrää porrastetaan. Yleissitovien työehtosopimusten paikallinen sopiminen laajennetaan koskemaan myös järjestäytymätöntä työmarkkinakenttää. No sitten ilmasto- ja energiatoimiin. Tiedämme, että niitä on mahdollista toteuttaa hyvinkin voimakkaasti ja kunnianhimoisesti, jopa niin, että ei ajatella muita seikkoja tässä edellä tai veronmaksajien roolia. Mutta tämä hallitus ei tee näin. Paljon vaikeampaa on kehittää sellaista energiainfraa niin, että suomalaiset jäävät siinä saamapuolelle. Tähän meidän on kuitenkin ehdottomasti pyrittävä, koska muuten puhdas energia ei saavuta hyväksyttävyyttä kansalaisten silmissä ja saamme unohtaa suuret teknologiset investoinnit ja työpaikat. Pitkien etäisyyksien ja kylmien talvien Suomessa edullinen energia on täysi välttämättömyys. Tämä teknologinen kehitys ja innovaatioiden käyttöönotto ovat tärkein tapa rakentaa edullista, päästötöntä ja toimitusvarmaa energiajärjestelmää. On myös keskeisen tärkeää lisätä energiaratkaisujen korkeatasoista tutkimus-, kehitys- ja innovaatiotyötä. Ja tämä hallitus kääntää julkisen TKI-rahoituksen selvään kasvuun. Ilmasto- ja energiapolitiikka tulee siis toiveajattelun sijaan realistiseksi. Se keskittyy toimenpiteiden taloudelliseen kestävyyteen, uskottavuuteen, teknologisiin mahdollisuuksiin. Kaiken pohjalla on se, että kansalaisten ostovoima ei kärsi, eikä yritysten kilpailukyky heikkene. Tarkastelemme siis voimakkaasti konkretiaa, erityisesti numeroita, ja itse ainakin pidän siitä. Hallituksen tavoitteena ylipäätänsä ohjelmansa mukaisesti on parantaa kotitalouksien ostovoimaa ja huomioida kaikkien päätösten vaikutukset arjen kustannuksiin. Hallituksen tavoitteena on Suomi, jossa hyvinvointiyhteiskunnan tärkeimpien palveluiden rahoitus on turvattu myös tuleville sukupolville. Maahanmuutosta, joka erityisesti omalle puolueelleni oli hyvin tärkeä asia yksi kynnyskysymyksistä. Olen iloinen siitä, että yhdessä neuvottelukumppaneiden kanssa olemme voineet sopia maahanmuuttokokonaisuudesta, jota voidaan hyvällä syyllä kutsua maahanmuuttopolitiikan paradigman muutokseksi. Suomi on viime vuosina ollut ainoa väljempää maahanmuuttopolitiikkaa toteuttava Pohjoismaa. Tämä muuttuu nyt kansainvälisten sopimusten ja EU-oikeuden raameissa tietenkin. Suomen turvapaikkapolitiikka saatetaan yleispohjoismaalaiselle kireämmälle tasolle. Pysyvän oleskeluluvan ja kansalaisuuden saamisen ehtoja kiristetään. Kansainvälisen suojelun nojalla myönnettävät oleskeluluvat muuttuvat määräaikaiseksi ja niiden kesto lyhennetään EU-minimiin. Jatkossa kansainvälinen suojelu voidaan peruuttaa, jos henkilö lomailee kotimaassaan. Myös perheenyhdistämisen kriteerejä tiukennetaan ja kotouttamispolitiikka muutetaan velvoittavaksi. Näin tehostuu integroituminen ja työllistyminen, joka tukee myös valtion talouden tasapainottamispyrkimyksiä. Hallitus vauhdittaa myös palautuksia ja toteuttaa maasta poistumisen paketin. Pakolaiskiintiö laskee 500 ja kiintiössä painotetaan erityisen haavoittuvia ryhmiä. Edelleen me autamme hyvin voimakkaasti ukrainalaisia tilapäisen suojelun saajia. Työperäisen maahanmuuton hallitus pitää hallittuna ja valikoivana ja niin, että sen julkistaloudelliset vaikutukset ovat mahdollisimman positiiviset.
Eli kiteytettynä kohdennetaan apu hädänalaisimmille ja estetään järjestelmän väärinkäytökset. Muutama sana vielä Suomen kehitysyhteistyöstä. Se ehdollistetaan omien kansalaisten vastaanottamiselle ja kansainvälisen sääntöperusteisen järjestyksen tukemiselle. Eli Suomi ei jaa kehitysapua hallinnoille, jotka tukevat Venäjän hyökkäyssotaa. Ja kuten tässä turvapaikkapolitiikassakin, niin Ukrainan hallituskaudella Suomen suurin kehitysyhteistyön ja humanitaarisen auttamisen kohde. Kauppapolitiikassa tärkein tavoitteemme on suomalaisten yritysten viennin ja investointien edistäminen. Ja kuten Petteri jo mainitsi, poliisien resursseja lisätään, ja tämä tarkoittaa 8000 poliisihenkilötyövuotta vaalikauden loppuun mennessä. Ja kyllä, erityisesti katu- ja nuorisorikollisuuden kasvu vaatii välittömiä toimia. Lopuksi vielä kouluista. Hallituksen tavoite on, että vuoteen 2031 mennessä Suomi on nostettu takaisin maailman osaavimpien kansakuntien kärkeen. Panostamme opetukseen sen kaikilla tasoilla. Laitetaan kouluissa välillä kännykät pois ja otetaan kirja tilalle. Palataan tärkeimpien asioiden pariin. Ja lopuksi vielä, ennen kuin kollegat jatkavat, niin Suomi on hyvin ihana maa. Meidän kaikkien lastemme tulevien lasten koti. Siitä pitää erittäin hyvää huolta. Unohdetaan ryntäily ja palataan perusasioiden ääreen. Tehdään se niin hyvin kuin osataan. Kiitoksia. Kiitos puheenjohtaja Purre ja sitten puheenjohtaja Henriksson, olkaa hyvä. Kiitoksia. Tack så mycket. God eftermiddag. Alla, hyvää iltapäivää kaikille. Tässä me nyt olemme. Siitä mahdottomasta tuli kuitenkin mahdollista. Olen hiukan yllättynyt itsekin. Olemme viettäneet 7 viikkoa täällä Säätytalolla ja jokainen päivä on käytetty ratkaisujen etsimiseen. Siihen vaikeaan tilanteeseen, jossa maamme tällä hetkellä on. Ja haluan tässä vaiheessa myös kiittää kaikkia puheenjohtajakollegoita ja varsinkin Petteri Orpoa, mutta myös Riikkaa ja Saria tästä yhteistyöstä. Ja haluan kiittää myös kaikkia neuvottelijoita, olette tehneet aivan valtavan ison työn. Me olemme joutuneet tekemään paljon vaikeita päätöksiä. Me olemme myös joutuneet jokainen puolue hyväksymään kompromisseja. Olen aika varma siitä, että me jokainen puolue olemme joutuneet hyväksymään sellaista, mitä me emme itse ihan edistäisi tai jota me jopa ehkä vastustaisimme, jos me olisimme yksin päättämässä. Mutta Suomessa on pitkä historia koalitiohallituksista. Suomessa on pitkä historia siitä, että yritetään aina löytää se tie eteenpäin yhdessä ja yritetään sovitella kantoja silloin, kun isänmaan etu sitä tarvitsee. Nyt meillä on tehtävä. Meidän tehtävä on pelastaa suomalainen hyvinvointiyhteiskunta. Tehtävä on sellainen, että jos me emme nyt ryhdytä tähän työhön, niin meidän lapsenlapset, heille tulee mahdottoman hankala tulevaisuus ja tehtävä. Tällä hetkellä Suomi velkaantuu noin runsaat 10 miljardia vuositasolla. Ja edellisessä hallituksessa me tehtiin paljon hyvää ja paljon hyviä asioita. Me ei voitu sille mitään, että koronakriisi ja koronapandemia iski koko maailmaan. Me ei pystytty mitään sille, että Putin aloitti törkeän hyökkäyssotansa Ukrainaan, mutta sen takia meidän on nyt huolehdittava siitä, että ne velat, jotka silloin jouduttiin ottamaan, että ne pystytään myös nyt lyhentämään ja että saamme taloutemme tasapainoon. Helppoa tämä ei tule olemaan, mutta välttämätöntä. Mutta teemme myös hyviä asioita.
sellaisia asioita, jotka on niin kuin helposti hyväksyttävissä ja jotka ovat myös tulevaisuuden investointeja. Niin kuin tässä on tullut esille, me teemme merkittäviä lisäinvestointeja koulutukseen. Me osoitamme 200 miljoonaa lisää perusopetukseen. Me haluamme, että kaikki lapset osaavat lukea, kirjoittaa ja laskea, kun he valmistuvat peruskoulusta. Koulu laitetaan nyt kuntoon ja opettajien annetaan olla opettajia. Haluan tässä myös mainita sen, että myös edellinen hallitus teki koulutuspuolella paljon hyvää ja nyt se työ jatkuu. Panostukset koulutukseen yhdistettynä investointeihin, tutkimukseen ja kehitykseen sekä kannustavaa työtä ja kasvua edistävää veropolitiikkaa ja työmarkkinauudistuksia sekä puhtaan energian ja vihreän siirtymän edistäminen, nämä kaikki, ne on aitoa tulevaisuuspolitiikkaa, jotka vievät meidät 2030-luvulle. Tuleva hallitus siis jatkaa Suomen ilmastositoumuksia ja sitoutuu ilmastolain tavoitteisiin. Tämä on ollut RKP:lle tärkeä asia näissä neuvotteluissa. Ilmastotyö siis jatkuu kaikilla tasoilla. Ja Suomi myös edistää työperäistä maahanmuuttoa. Me tiedetään, että meidän oma työväestö ei tule riittämään. Ja meillä on nyt sellaisia ratkaisuja, jotka myös vastaavat tähän tarpeeseen. Viesti yrityksille ja elinkeinoelämälle on selvä. Suomeen, suomalaiseen osaamiseen sekä Suomen vihreään ja puhtaaseen siirtymään kannattaa investoida. Ja haluamme myös luoda kaikille arjen turvallisuutta. Niin kuin tässä on tullut esille, me lisäämme poliisien määrää ja me huolehdimme myös oikeudenhoidosta, oikeusturvasta, oikeusketjun resursseista. Ja terveys- ja sosiaalipalveluihin panostetaan myös. Me tiedetään, että meillä on suuria haasteita siinä tänään ja sen takia hoitojonoja tullaan purkamaan. Ja tässä me tulemme hyödyntämään kaikkia niitä yhteiskunnan toimijoita, mitä meillä on hoidon parantamisessa, julkista, yksityistä ja kolmatta sektoria. Sitten ehkä yksi yksityiskohta. Tämä hallitus aikoo uudistaa saamelaiskäräjälain. Esitys tullaan antamaan vielä tämän vuoden puolella ja se tullaan antamaan Timosen työryhmän ehdotuksen perusteella yhteisymmärryksessä saamelaiskäräjien kanssa. Tämä on ihmisoikeusteko ja tämä on mielestäni mainitsemisen arvoinen asia. Mikään hallitus aikaisemmin ei ole onnistunut tässä ja Suomi on saanut lukuisia moitteita kansainvälisiltä yhteisöltä. Bästa vänner, vi har ett gediget regeringsprogram. På svenska heter det ett starkt och engagerat Finland. På finska vahva ja välittävä Suomi. Det har varit ett stort arbete som har gjorts här på Ständerhuset. Fyra partier har lyckats enas och komma framåt. Vi har ett förhandlingsresultat. Och den här regeringen kommer att satsa på att försöka få landets ekonomi i balans. Idag skuldsätter vi oss med drygt 10 miljarder euro årligen. Så kan vi inte fortsätta. Det är inte ansvarigt mot våra barn och unga. Och därför så behöver vi också göra beslut som är svåra. Vi måste balansera ekonomin och det gör vi nu med att hitta åtgärder för 6 miljarder. Samtidigt som vi förnyar arbetslagstiftningen och skapar en mera flexibel arbetsmarknad. Vi behöver satsa på en välutbildad befolkning. Det är förutsättningen för ett framgångsrikt Finland. Och det ska vi göra från småbarnspedagogiken till högskoleutbildningen. Alla barn ska kunna läsa, räkna och skriva när de har gått ut grundskolan. Lärarna ska få vara lärare och den kommande regeringen kommer att satsa 200 miljoner extra pengar på att sätta skolan och utbildningen i skick.
Finlands tvåspråkighet och rätten till service på landets bägge nationalspråk syns genomgående i det här programmet, oberoende om det gäller vård, utbildning eller andra tjänster, så vill regeringen se till att trygga servicen på svenska och finska och också utveckla den. Vi vill skapa trygghet i vardagen för alla. Social- och hälsovården behöver fungera bättre och därför så kommer vi att förkorta vårdköerna med speciella lösningar och satsar extra pengar på det. Och antalet poliser kommer också att öka. Vi vet också att våra barn och unga har lidit mycket av pandemin. Vi har många unga som har problem med den mentala hälsan och nu vidtar vi också åtgärder här. Första steget är till exempel det att psykoterapiutbildningen blir avgiftsfri när det gäller första delen av det. Och vi har också en tanke på att införa en typ av terapigaranti för barn och unga. Den blivande regeringen kommer också att ta jordbrukarnas lönsamhetskris på allvar och har också tankar på hur man kan åtgärda diverse problem som finns idag när det gäller till exempel skarvar och vitkindade gäss. Sen vill jag också säga på svenska att den här kommande regeringen kommer att förnya sametingslagen och den propositionen ska ges till riksdagen under det här året. Så att det är ett gediget arbete. Här finns mycket bra saker. Här finns sådana saker som man kanske inte har väntat sig. Men det är en stor kompromiss och Svenska Folkpartiet är berett att nu stöda det här förslaget. Tack så mycket. Kiitoksia. Kiitos puheenjohtaja Henriksson ja sitten kristillisdemokraattien puheenjohtaja Sari Essayah, olkaa hyvä. Arvoisat median edustajat, hyvät suomalaiset. Suomi on meille kaikille rakas ja se on jätettävä hyvässä kunnossa tuleville sukupolville. Ja siksi me teemme nyt sitten rohkeita ratkaisuja, jotka kääntävät Suomen suunnan ja myöskin tasapainottavat valtion taloutta. Siihen kansalaiset antoivat vaaleissa vahvan mandaatin. Me rakennamme Suomea, jossa halutaan perheellistyä, jossa kannattaa yrittää ja tehdä työtä ja jossa jokaisesta pidetään huolta silloin, kun ne omat siivet eivät syystä tai toisesta kanna. Hallituksen tavoitteena on lapsimyönteinen yhteiskunta. Lapsilisiä eikä kotihoidon tukea leikata, päinvastoin. Lapsiperheiden toimeentuloa parannetaan nostamalla lapsilisää alle 3-vuotiaiden lasten perheissä sekä monilapsisissa perheissä lisäämällä lapsilisien yksinhuoltajakorotusta, korottamalla yksityisen hoidon tuen hoitorahaa sekä kehittämällä opiskelijoiden huoltajakorotusta. Tämän lisäksi hallitus ottaa käyttöön lapsikohtaisen korotuksen työtulovähennykseen eli niin sanotun lapsivähennyksen. Näillä toimenpiteillä tähdätään myös syntyvyyden parantamiseen. Eläkeläisten mahdollisuuksia tehdä työtä helpotetaan verotuksen keinoin. Talous se voidaan saada nousuun vain työllisyyttä, yrittäjyyttä ja myöskin elinvoimaa lisäämällä. Siksi hallitusohjelmassa on hyvin vahva painotus yrittäjyyteen, erityisesti PK-yrityksiin. Yritysten verotus ei kiristy. Tavoitteena on, että aina kannattaa ottaa vastaan ja tehdä työtä. Työn verotus alenee painottuen pieni- ja keskituloisiin sekä lapsiperheisiin. Hallitus yksinkertaistaa sokkeloista sosiaaliturvalabyrinttiä yhden tuen mallilla. Jatkossa kannustavan perusturvan mallin mukaisesti kukaan ei eksy monien tukien sokkeloon. Vaikka joudumme tekemään kipeitäkin päätöksiä talouden tasapainottamiseksi, olemme samalla etsineet keinoja, joilla kaikkein heikommassa asemassa olevia suojataan säästötoimenpiteiltä. Esimerkiksi julkisen perusterveydenhuollon toimivuus, se on tärkeintä juuri kaikkein heikommassa asemassa oleville. Ja siksi teemme työtä, jotta ihminen pääsee lääkäriin tarvittaessa, terveyserot kapenevat ja toisaalta ikäihmisistä pidetään huolta. Hallitus vakinaistaa ruoka-aputoiminnan rahoituksen, tätä kai voi kutsua Lex Laukkaseksi. Keliakiakorvaus palautetaan alaikäisiä ja myöskin alemman tulotason aikuisia painottaen.
Me kaikki tiedämme, miten ruoan hinnan nouseminen on kirpaissut eniten juuri kaikkein pienituloisimpia. Hyvällä aluepolitiikalla sillä pidetään Suomi elinvoimaisena ja kehittyvänä. Torjumme alueiden ja ihmisryhmien jakautumista ja eriarvoistumista pitämällä koko maan mukana. Metropolialue, seutukunnat ja maaseutu, ne tukevat toisiaan eikä vastakkainasettelulle ole tarvetta. Hallitusohjelma tunnistaa kuntien erilaisuuden ja myöskin ne erilaiset haasteet. Siksi erilaisia keinoja tarvitaan eri alueilla, koska haasteetkin ovat erilaisia. Jotta Suomi neito voi hyvin, jokaisen alueen on voitava hyvin. Kuljetuksen ja liikkumisen kustannuksia, niitä lasketaan, investointiympäristöä parannetaan ja teitä ja ratoja laitetaan kuntoon massiivisella paketilla, jotta koko maa pysyy mukana. Paketilla toteutetaan muun muassa valtatie 5 parannus välillä Leppävirta-Kuopio sekä valtatie 4 kehittämistä Keski-Suomen alueella. Itä- ja Pohjois-Suomen merkitys muuttuneessa geopoliittisessa tilanteessa huomioidaan. Maatalous, se ei ole meille vain elinkeino, vaan se on elinehto. Hallitus on sitoutunut turvaamaan ruokaa tuottavan maatalouden toimintaedellytykset ja ryhtyy myöskin toimiin elintarvikeketjun epätasaisen taakanjaon korjaamiseksi. Suomalainen puhdas ruoka on vientivaltti. Haluamme myöskin kunnioittaa metsien omistajan omaisuuden suojaa, muun muassa lunastuslakia korjaamalla. Hallitus tarttuu varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen ongelmiin, niin kuin tässä kollegat ovat edellä todenneet. Kristillisdemokraatit erityisesti on halunnut painottaa oppimisen tuen vahvistamista ja myöskin kohtuullisia ryhmäkokoja. Kauan lainsäädännössä epäoikeudenmukaisena roikkunut yksityisten koulujen kotikuntakorvaus, se laitetaan vihdoin kuntoon. Ammatillisessa koulutuksessa lisätään lähiopetuksen määrää. Kansanopistot täydentävät arvokkaalla työllään koulutustarjontaa ja on hyvä, että kansanopistojen tarjoama opintovuosikoulutus kaksinkertaistuu. Tunnistamme myöskin nuorten pahoinvoinnin ja mielenterveyden haasteet. Mielenterveyspalveluihin panostetaan ja toteutetaan nuorten terapiatakuu. Kristillisdemokraatit haluaa korostaa myös kolmannen sektorin, seurakuntien ja järjestökentän ääntä osana aktiivista yhteiskuntaa. Hallitusohjelmassa tämä näkyy. Myös kehitysyhteistyössä kansalaisjärjestöjen vahvempi painotus näkyy, ja jatkamme työtä Ukrainan tukemiseksi. Liikunta, se on lääke ja avain hyvinvointiin. Liikkumattomuus uhkaa niin kansalaisten hyvinvointia kuin myöskin valtiontalouden tasapainoa. Ja tämän haasteen taklaamiseen tähdätään poikkihallinnollisella liikunnallisen elämäntavan ja toimintakyvyn ohjelmalla ja myöskin resurssoimalla se hyvin. Ohjelma sisältää lukuisia toimenpiteitä, joilla liikunnallistaminen ulotetaan ihan vauvasta vaariin. Huomenna kristillisdemokraattien puolueelimet kokoontuvat ja päättävät hallitukseen osallistumisesta. Ja täytyy sanoa, että tässä hallitusohjelmassa tässä kuuluu järjen ääni, tässä näkyy myös meidän puolueen kädenjälki. Me laitamme Suomea kuntoon rohkeilla päätöksillä ja teemme sen vastuullisesti. Me huolehdimme heikoimmista, me kannustamme toimeliaisuuteen, me rakennamme mahdollisuuksien yhteiskuntaa. Kaikissa oloissa huolehdimme huoltovarmuudesta, maanpuolustuksesta, sisäisestä turvallisuudesta ja koulutuksesta. Ennen kaikkea me huolehdimme isänmaan tulevaisuudesta. Kiitokset vielä kollegoille hyvästä hallitusneuvottelutyöstä ja hyvästä yhteistyöstä tähän asti. Tästä se jatkuu. Kiitos. Kiitos ja puheenjohtaja Orpolle puheenvuoro. Kuulemme vielä ministerien paikkajaosta. Kiinnostaako se kenties? Kaikki aikanaan. Ehkä mäkin aloitan vielä kiittämällä kollegoita. Tämä on ollut hyvä prosessi. Ja kiitos myöskin kaikille teidän neuvottelijoille ja taustaihmisille.
väkeä myöskin kiitin. Meistä on pidetty hyvää huolta täällä tämän 7 viikon ajan, että lenkille pitäisi lähteä, kun täällä on ollut niin hyvät säännölliset ruokailut. Mutta niihin ministeripaikkoihin. Eli eilen, kun kaikki viimeisetkin paperit oli hyväksytty, otin puheenjohtajapöydässä nuijapöytään niiden kanssa, niin sen jälkeen vasta siirryttiin sitten katsomaan puolueiden välillä ministerisalkkujakoa, ja siinä parhaalla tavalla yritettiin katsoa tietysti puolueiden toiveita, tasapuolisuutta ja totta kai puolueen koollaan merkitystä, ja tältä se näyttää. Eli pääministeri kokoomukselle, valtiovarainministeri perussuomalaisille, kunta- ja alueministeri eli niin sanottu VM2 kokoomukselle, ulkoministerin salkku kokoomukselle, ulkomaankauppa- ja kehitysministeri perussuomalaisille, Eurooppa- ja omistajaohjausministeri RKP, sosiaali- ja terveysministeri perussuomalaisille, sosiaaliturvaministeri kokoomukselle, puolustusministeri kokoomus ja työministeri kokoomus. Elinkeinoministeri perussuomalaisille ja oikeusministeri ja sisäministeri perussuomalaisille. Opetusministeri RKP, tämä myös sisällään pohjoismaiset asiat, jotka on ulkoministeriössä. Kulttuuri- ja tiedeministeri kokoomus. Sitten jaettu salkku 2 vuotta ja 2 vuotta ensin RKP:llä ja sen jälkeen KD:llä liikunta-, urheilu- ja nuorisoministeri. Liikenne- ja viestintäministeri, perussuomalaiset ja ilmasto- ja ympäristöministeri, eli ympäristöministeriö plus TEMin energiaosasto, kokoomus. Ja maa- ja metsätalousministeri, kristillisdemokraatit. Eli 19 salkkua, 8, 7, 2,5, 1,5. Ja tämän sovun varmasti jokainen sitten esittelee myöskin omille puolueelimilleen osana ratkaisuja, ja jokainen puolue nimeää sitten näihin salkkuihin ministeriehdokkaat. Kiitos. Kiitos. Mennään sitten median kysymyksiin, ja olkaa ystävällisiä, käyttäkää mikrofoneja, kun saatte kysymysvuoron. Ja siellä, olkaa hyvä. Kiitos. Joona Simonen, Maaseudun Tulevaisuus. Kysymys perussuomalaisten puheenjohtaja Riikka Purra. Perussuomalaiset on puhuneet pitkään turpeen käytön turvaamisesta. Nyt hallitusohjelmaan on kirjattu, että alan siirtymäkautta ei jatketa, että turpeen poltto loppuu sen jälkeen. Hallitusohjelmassa todetaan, että tyhjeneville turvepelloille voidaan rakentaa muun muassa aurinkovoimaloita. Onko perussuomalaiset päästäneet irti turvetuotannon edellytysten turvaamisesta ja mitä oikeastaan tämä hallitusohjelmakirjaus turpeesta tarkoittaa? Kiitos. Kiitoksia kysymyksestä. Perussuomalaiset ei toki turpeesta irrota. Ymmärrämme tähän liittyvät poliittiset ja lainsäädännölliset tarpeet, ja edelleen turve löytyy sieltä huoltovarmuusosiosta hyvinkin tärkeänä. Ja se, mitä olemme kovasti pitäneet esillä, että viime talvena meidän kaikkien kokemat energiakriisin aiheuttamat ongelmat eivät valitettavasti todennäköisesti jää yhteen kertaan, vaan erilaisia energiaratkaisuja tulee meidän eteemme myös jatkossa. Ja turpeeseen liittyvät kysymykset ovat edelleen ajankohtaisia. Helsingin Sanomat, Aaltonen, ole hyvä. Kiitos paljon. Kysymys erityisesti puheenjohtajille Purra ja Henriksson. Voiko sanoa, että hallitus tulee tekemään perussuomalaista politiikkaa? Kiitos. Miksi ei minulta kysytä? Entäs minä? No eiköhän se nyt ole aivan selvää, että jos täällä on 4 puoluetta, niin se tekee niiden kaikkien mukaista politiikkaa joissakin asioissa, ja joissakin asioissa ehkä niiden linjan vastaista tai niille ehkä hieman epämieluistakin, ja sitten hirvittävän paljon sellaisia yksinkertaisia kompromisseja. Tämä lienee aivan selvää. Tässä tullaan varmasti tekemään niin kuin yhteistä politiikkaa myös RKP:n ohjelmaan nojautuvaa politiikkaa, ja sitten me olemme yrittäneet löytää ratkaisuja näihin kysymyksiin, jossa meillä on ollut suurimmat näkemyserot, ja olemme sen jokainen saaneet sitten niin kuin katso, että tämä nyt on se tilanne.
tässä tehdään sekä kokoomuslaista että RKP-laista ja perussuomalaista ja kristillisdemokraattista yhteiskokteilia. Ja toivottavasti muistetaan niin kuin aina se, että kun tehdään yhteistyötä, niin eihän se tarkoita sitä, että meistä tulee niin kuin, ei RKP:stä tule kokoomuslaisia tai kristillisdemokraatteja, me ollaan edelleen RKP-laisia ja tämähän pätee meille meidän kaikkien puolella. Nämä oli niin hyvät vastaukset, että mennään eteenpäin vaan. Hyvä. MTV:n uutiset, Neihum, ole hyvä. Alek Neihum, MTV-uutiset. Tätäkin suoraa lähetystä katsoo varmaan moni sellainenkin suomalainen työtön, pienituloinen, johon nämä leikkaukset tulevat kipeästi kohdistumaan. Petteri Orpo, mitä haluat sanoa heille? Haluan sanoa heille sen, että me tulemme tekemään kaikkemme, että heillä on työpaikkoja, että tässä maassa on menestyviä yrityksiä, jotka haluaa palkata ihmisiä tänään ja tulevaisuudessa. Ja me halutaan tehdä sellaisia uudistuksia, että heidän kannattaa lähteä töihin, ottaa sitä työtä vastaan. Suomessa on valtava määrä ihmisiä, jotka on tällä hetkellä kannustin- ja tuloloukuissa, että ei yksinkertaisesti ole vastaanottaminen kannata. Ja se ei ole näiden ihmisten heidän vikansa, vaan se on järjestelmä ja systeemin vika. Sitä ei ole pystytty korjaamaan ja kannustinloukut ovat vain pahentuneet. Me yritetään tehdä Suomi, jossa työ vastaanottaminen kannattaa, jotta ihmiset saa omia tuloja. Jos ne 100 000 ihmistä, jotka meidän ohjelmalla tavoitellaan, pääsevät työelämään, saavat omia tuloja, tulevaisuuden uskoa, itsenäisyyttä, niin se on se, mitä me haetaan. Ja kun se olisi myöskin koko yhteiskunnan hyöty, silloin kun useampi osallistuu ja voi osallistua, niin meillä on varaa pitää huolta silloin niistä heikommista ja köyhimmistä, jotka vielä eivät sitten työn ääressä ole tai ei sinne pääse tai ei kykene. Toinen kysymys. Siellä on tämä investointiohjelma, 4 miljardia rahoitetaan valtion omaisuutta myymällä. Mitä omaisuutta tullaan myymään? Ensinnäkin mittakaavasta, niin se on niin, että sekä Rinteen että Sipilän hallitukset on noin 3 miljardin vastaavilla ohjelmilla olleet liikkeellä. Ja vielä haluan painottaa sitä, että kun nämä on todellisia investointeja, niin ne rahat käytetään, valtionomaisuutta myydään toisaalla ja rakennetaan valtionomaisuutta toisaalla. Eli me emme käytä syömiseen juokseviin menoihin valtionomaisuustuloja. Mutta sen jälkeen, että mistä tämä haetaan, me ollaan käyty tätä sekä valtiovarainministeriön että omistajaohjausyksikön kanssa läpi. Heidän arvioitaan on kuultu. Se tarkoittaa silloin, että me käytämme ensinnäkin omaisuustuloja, joita kertyy valtion omistamiin yhtiöihin, mutta kyllä voidaan myöskin luopua omistuksista. Mutta se, mistä luovutaan, missä aikataulussa, niin se tehdään sitten virkavalmistelusta ja huolella. Ja jos jostain omistuksista luovutaan, niin kannattaa myöskin tehdä oikealla hetkellä. Eli tämä on hyvin hallinnassa ja kohtuullisen tai järkevän kokoinen, mutta kuitenkin niin iso toisaalta, että me saadaan sillä iso vaikutus Suomen kehittymiseen. Joo, Iltalehti Karvala, ole hyvä. Kiitos. Jatkaisin näistä infrahankkeista. Tuossa puheenjohtaja Essayah jo joitain hankkeita tässä luetteli, mutta hallitusohjelmassa todetaan, että paketin sisällä toteutetaan investointeja, joilla edistetään länsirannikon kilpailukykyä ja kasvua. Mitä nämä länsirannikon infrahankkeet ovat ja ihan konkreettisesti mitä nämä hankkeet ovat? Tässä on kyse siitä, että me on haettu tasapainoista ratkaisua koko Suomeen liittyen, ja siihen tähän länsirannikon infrapakettiin on varattu se muistaakseni reilu 100 miljoonaa. Ne valmistellaan ja päätetään sitten hallituksen työskentelyn myötä. Halutaan luoda edellytyksiä länsirannikon investointien syntymiselle, parantaa ihmisten tavaroiden liikkumista ja vahvistaa talouden kasvua. Nämä hankkeet päätetään sitten hallituksen työskentelyn myötä. Seuraava kysymys täältä vasemmalta, toiselta penkiltä, juuri siitä, ole hyvä. Claremont, Kauppalehti. Tässä omistajapolitiikassa siis tehdään periaatepäätös tämän vuoden aikana. Miksi ei tehty jo nyt?
Tarkoittaako se sitä, että silloin päätetään, että mitkä ovat strategisia omistuksia valtiolle tuon periaatepäätöksen yhteydessä? Ja toinen kysymys, jos talouden suhdanne heikkenee erityisesti, niin lisääntyvätkö sopeutustoimet sitten ajan hengessä tai niin, että se 6 miljardia tulee sieltä? Ensin tämä omistajapolitiikan ja sen strategian päivitykseen, niin mä luulen, että viime kauden ja viimeisen vuoden jäljiltä niin kaikilla on varmaan halu se, että käydään läpi omistajapolitiikkaa, sen strategiaa, tavoitteita, pelisääntöjä. Sen strategiaprosessin myötä arvioidaan mahdollisia muutostarpeita. Kyllä se on paikka myöskin arvioida se, että mitkä on strategisia omistuksia ja mitkä ei ole mitään erityistä, mihin juuri tähdättäisiin. Mutta mielestäni yhteiskunnassa on laajasti ollut tarve sille, että tämä omistajapolitiikka perataan läpi. Tämä Fortum-Uniper-keskustelu oli sellainen, joka viimeistään sai aikaan tämän tarpeen. Niin, sopeutuksesta, niin kyllä me lähdetään siitä, että meillä on sellaiset työvälineet, nyt hallitusohjelma on rakennettu sisälle, muun muassa nämä melko massiivisetkin infrahankkeet, jolla tuetaan rakentamista, mutta luodaan kymmeniksi vuosiksi eteenpäin myöskin talouden kasvun perusteita. Se, että me tehdään näitä työllisyystoimia, jotka on todella kovia, niin niille uskotaan, että niillä on oikeasti tässä ja nyt talouden kasvua kiihdyttävä vaikutus. Me tavoitellaan sitä, että talous kasvaa nopeammin. Meidän talouden kasvu on tällä hetkellä lähes nollissa, niin kyllä tässä tarvitaan nyt juuri näitä toimia. Me uskon enemmän rakenteiden uudistamiseen kuin siihen, että aina vaan kaadetaan lisää rahaa johonkin. Rakenteet Suomessa on ollut uudistamatta pitkään. Nyt me aiotaan tehdä se. Seuraavat kaksi kysymystä. Ilta-Sanomat Lehto ja Yle Uutiset Tulkki. Kysyisin tuosta sairauslomista. Jos on alle 5 päivän sairauslomat, niin ensimmäinen päivä on palkaton. Miksi tällainen, mitä tällä tavoitellaan? Eikö näin ihmiset mene sairaana töihin ja tartuta muut, ja teillä itsellä, poliitikot, te saatte palkkiota, niin teillä itsellä tällainen edes mahdollistaa, teillä itsellänne kuitenkin palkka joka päivä juoksee, tai palkkio. Tämä on tullut sieltä työllisyysryhmästä, joka on tehnyt hyvin perusteellista työtä. Sitä täytyy sanoa, että hyvin monissa työehtosopimuksissa tämä on sovittu toisin ja se voidaan sopia jatkossakin toisin. Sen lisäksi tämä ei koske esimerkiksi, jos lapset on sairaana ja siinä on paljon poikkeuksia, se ei ole niin dramaattinen muutos kuin kuulostaa, mutta nämä on työllisyysryhmässä huolella pohdittuja kysymyksiä ja tällä uskotaan olevan myöskin tervehdyttävää merkitystä. Haluaisin kysyä erityisesti Riikka Purralle, jolla on varmasti paljon työläisäänestäjiä myös. Oppositio ja AY-liike, erikoisesti SAK ja sitten ehkä tuleva oppositiojohtaja Antti Lindman mahdollisesti on jo täällä twiitannut ja kysynyt, että tavallinen palkansaaja on joutumassa oikeistohallituksen kovan politiikan maksumieheksi. Eli mitä ajattelette siitä, että aika kovaa politiikkaa, enintään vuoden määräaikainen työsopimus ei vaadi erityistä perustetta ja työntekijän irtisanomiseen riittää asiallinen syy. Nämäkö ovat vastauksia äänestäjillenne? Niin, perussuomalaiset ei näe, että työnantajien ja työntekijöiden edut ovat toisilleen vastakkaiset ja näiden ryhmien pitää omista poteroistaan vastustaa kaikkia uudistuksia. Hyvin monet tämän hallituksen tekemät uudistukset ovat sellaisia, että ne tukevat työllisyyttä, ne tukevat uusien työpaikkojen syntymistä, työn kannustamista. Se on nimenomaan molempien osapuolten etu. Ja ainakin itse näen niin, että nämä työn heikot kannustimet ovat yksi suurimpia suomalaisen yhteiskunnan ongelmia tällä hetkellä. Niihin liittyy sitten kerrannaisvaikutuksiltaan muita ongelmia, kuten vaikkapa työvoimapula, jonka yksi selkeä syy on se, että työ ei kannusta. Ja se, että tämä hallitus tekee toimia, jotka eivät suinkaan ole niin radikaaleja kuin siellä on jo esitetty, niin se tukee tätä ja tukee julkista taloutta. Ja ylipäätänsä ajatus siitä, että nykypäivän Suomessa meillä on paljon pieniä yrittäjiä, jotka haluaisivat ehkä palkata lisää työntekijöitä, mutta se ei ole mahdollista, se on liian vaikeaa, liian kallista, liian riskipitoista, niin se, että näitä hieman helpotetaan, niin se on varmasti kaikkien etu. Sitten ehkä, jos lisäisin tämän yhden asian vielä, että mehän toteutetaan 0,5 miljardin ansiotuloverotuksen keventäminen ja kohdistetaan se pieniä keskituloisille, eli me
myöskin voimakkaasti ajatellaan sitä, että sen lisäksi, että lisätään kannusteita, niin että myöskin se ostovoima paranee ihmisillä tässä tilanteessa, jossa kaikki kustannukset nousee. Pidän tätä hyvin palkansaajamyönteisenä politiikkana. Vielä ehditään ottaa yksi kysymys STT Hemmilä. Olkaa hyvä. Kiitos. Täällä on suunnitteilla paljon monipuolisia muutoksia työmarkkinoille, esimerkiksi paikalliseen sopimiseen. Just puhuttiin tuosta irtisanomisesta, työtaisteluista. Hallitusohjelmassa mainitaan, että ne on tarkoitus valmistella kolmikantaisesti, mutta kuitenkin aika nopealla aikataululla niin, että ensimmäiset tulee eduskuntaan jo tuossa syksyllä. Mikä on tässä valmistelussa kolmikannan rooli ja mitä tapahtuu, jos siellä ei ole yksimielisyyttä? Ensinnäkin kyllä tämä työelämä, työmarkkina, sosiaaliturva, työttömyysturvakokonaisuus on yksi tämän hallituksen suurimpia uudistuksia, suurin ehkä, ja sillä tavoitellaan nimenomaan sitä muutosta, josta avauspuheenvuorossani jo puhuin. Ja meille on hyvin tärkeää saada niitä nopeasti eteenpäin, koska Suomi tarvitsee sen. Meillä on aivan liikaa nyt tilanteita, että ei uskalleta palkasta, ei uskalleta investoida, ei ole kannusteita lähteä töihin. Ja halutaan varmistaa näiden läpipääsyn, mutta käydä se yhteinen keskustelu, yhteinen valmistelu, mutta hallitus kantaa vastuun. Kiitos. Ja vielä tähän lopuksi. Neuvottelut tuossa hallitusohjelmasta ja muut tässä tilaisuudessa esillä olleet aineistot löytyvät valtioneuvoston verkkosivulle ja valtioneuvoston sosiaalisen median kanavien kautta. Lämpimästi kiitos puheenjohtajille ja kiitos median edustajille ja kaikille tätä tilaisuutta seuranneille. Oikein mukavaa illanjatkoa ja mukavaa kesäviikonloppua teille. Tämä tiedotustilaisuus on päättynyt. Kiitos. Kiitos. Puheenjohtaja, että on tämä ryhmä. Ryhmä.